Hojo! Minä olen Aki Linnanahde, tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla 2 aihetta. 1. Jose Mourinho. 2. Christian Vesalainen. Mähän en ole siis lähtökohtaisesti luonteeltani lainkaan vahingon iloinen. Ei, pois se minusta. Ja erityisen karmeaa on tietenkin, kun ihminen saa potkut. Paitsi nyt. Yes! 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 Jose Mourinho on saanut lähtöpassit Manchester Unitedista. Eikä Jose puille paljaille jää. Hän saa ihan mukavan kädenpuristuksen ja sellaisen fyrkan, että ei tarvii vähän aikaa huolestua. Manun kannattajana tämä on mulle iso helpotus. En tiedä, onko se myöskin Mourinholle. Miten ukon ego tän kestää. Mut mähän puhuin tästä jo elokuussa videolla. Silloin kausi lähti katastrofaalisesti käyntiin, enkä nähnyt mitään merkkejä, että miten se tosta oikeenee. On tos nyt ollut erilaisia vaiheita kauden aikana, mutta iso kuva tsemppäripaikasta tai jatkopaikasta huolimatta parempaan olisi pitänyt pystyä. Ja vielä siitä Mourinhosta. Ukolla on 3 valioliigamestaruutta, 2 tsemppärimestaruutta, La Ligasta mestaruutta, Serie Asta mestaruutta. Kiistatta ihan älyttömän kova jätkä, mut nyt oli vaan aika sanoa bye bye ja uusi seppä tilalle. Mitä tää tarkoittaa tämän kauden osalta? Paris Saint-Germain tulee vastaan tsemppärissä, todella paha vastustaja, ja ylipäätään meille kaikille Manchester Unitedin kannattajille nyt kannattaa vetää happea, ottaa malttia ja katsoa rauhassa, mitä tulee tapahtumaan. Iso kysymys, iso kysymys ton seuran kohdalla on se, että kuka ylipäätään päättää, minkälaista jalkapalloa seura, instituutio nimeltä Manchester United tulee jatkossa pelaamaan. Minkälaista futista sen seuran halutaan pelaavan? Sen jälkeen, kuka on se oikea coachi seuraaviksi vuosiksi, useaksi vuodeksi, vetämään sitä pulkkaa. Sen jälkeen, ketkä on niitä pelaajia, jotka pystyy toteuttamaan sitä pelitapaa, joka sieltä ylhäältä on annettu, jota valmentaja ja pelaajat toteuttaa. Tää on nyt se iso kysymys. Sen lisäksi pelaajat voi katsoa peiliin, ja nyt mä en tarkoita peiliin katsomisella, että peilataan onko timanttikorvi söpösti korvassa, onko tukassa keelit kohdallaan, vaan oikeesti myös ne pelaajat voi katsoa peiliin. Parempaa tien olisi pitänyt pystyä, nyt tulee uusi lähtö, ja nyt pitää alkaa sit, kyllä siellä kentällä myöskin näkyy uusia merkkejä. Tuo joukkue on aina tunnettu sellaisista rososista persoonista, Roy Keane, Erik Cantona. Mä haluan nähdä Manussa jatkossa myöskin pikkasen enemmän munaa, pikkasen enemmän sitä rososuutta. Ja toinen pointti, johtajatyyppejä. Sellaisia pelaajia, jotka ottaa reppuselkään sen jengin, kun on vähän vaikeeta jossain perhanan vieraspelissä sateisella kentällä. Ketkä on ne pelaajat? Näitä Manu kaipaa. Mä haluan antaa aikaa, ei ole isot odotukset enää tämän kauden osalta, mutta nyt pitää lähteä tapahtumaan. Hyvät sainaukset uudelta, puhtaalta polulta. Ja 2 vuodessa Glory Man United! Eurooppa on meidän. Mä haluan, että Manu herättää jatkossa pelkoa ja inhoa, ihan niin kuin se silloin aikanaan Sir Alexin aikaa teki. No sit on vielä tää Christian Vesalainen. Hypätään siis jääkiekon puolelle. On mielenkiintoinen kaveri. 19V. Tunnettu nopeista liikkeistään sopimusneuvotteluissa. 16-vuotiaana kautta aikojen nuorimpana ulkomaalaispelaajana debytoi kivikovassa Ruotsin pääsarjassa. 18-vuotiaiden maailmanmestaruus. On Suomen mestaruus Kärpistä. Winnipeg Jetsin ensimmäisen kierroksen varaus. Eli puhutaan uskomattomasta talentista. Mutta nyt tää Vesalainen. Tää sanoo, että minä en lähde U20-kisoihin. Ja kyllähän sen näki päävalmentajan kommenteista. En tiedä huomasitko siellä lentokentällä tuoreeltaan tämän Vesalaisen päätöksen jälkeen. Päävalmentaja Ahokas aika maltillisesti kommentoi, naamasta näki, että harmittaa. Ja kyllä mä sen valmentajan ymmärrän. Totta kai coachi haluu parhaat mahdolliset voimat sinne jäälle. Sitten kansa raivostuu. Tämähän on ihan vakio. Kansahan raivostuu, kun joku kieltäytyy Leijonista. Leikitään pieni ajatusleikki tähän kohtaan. NHL:n pistepörssin kärkimies Mikko Rantanen, Colorado Avalanche. Ajatellaan, että Colorado putoaisi pudotuspeleistä ensi keväänä ensimmäisellä kierroksella. Eli kuten tiedetään, mahdollisuudet ja potentiaali on mennä maaliin asti, mutta jostain syystä Colorado kämmää, putoo ensimmäisellä kierroksella. No, Mikko sitten tietysti harmittaa tää putoaminen, henkisesti takki on tyhjä.
Mikko Rantaselle tulee myöskin kesällä sopimusneuvottelut, uransa ylivoimaisesti tärkeimmät, koska nyt hierotaan sitten helkkarin isoa diiliä. Mutta tää kaikki summa summarum on sellainen fiilis, että ehkä ne Skoda Cupit Slovakiassa nyt keväällä sitten ei oikein kiinnostele. Tästähän riemu repee. Tätähän ei tulla ymmärtämään, jos näin kävisi. Suomalaiset mediathan alkaa viimeistään tammikuussa jo myllyttää, ketkä ovat potentiaalisia leijonapelaajia MM-kisoihin, ja joka kevät on se sama juttu, näitä kieltäytymisiä ei ymmärretä. No tässä Vesalaisen tapauksessa nuorten MM-kisoissa, tässä on pikkasen samasta asiasta pienemmässä mittakaavassa kyse kuin minkä mä mallinsin tuohon Rantasen tapaukseen. Tästäkin on raivostuttu, että on jonkinlainen kunniavelka, joka pitäisi maksaa Leijonille ja mitä kaikkea hän on saanut suomalaiselta jääkiekolta ja nyt pitäisi maksaa takaisin. Mutta sitten on myöskin tää Vesalaisen puoli. Se on nuori jätkä, se on tullut Jokereihin, KHL:ään, ja se haluaa tietysti nyt mahdollisimman ehjän kauden pelata siellä KHL-sarjassa, joka by the way 19-vuotiaalle jätkälle on aika kivikova sarja. No, nythän tulee todennäköisesti käymään niin, että Jokereiden tie pudotuspeleissä nyt tulee loppumaan kuitenkin melko nopeasti. Ja ylipäätään ne KHL:n pudotuspelit alkaa aika nopeasti, joten ne on myöskin aika nopeasti sitten ohi. Eli siis aika, mutta nopeasti. Eli silloin kun muualla alkaa pudotuspelit, niin KHLhan on jo hyvin pitkällä. Ajatellaan, että tää Vesalainen pelaakin nyt sitten seuraavat 2 kuukautta ihan hemmetin hyvää jääkiekkoa Jokereissa. No sen jälkeen totta kai se saa kutsun Leijonien leirille kohti MM-kisoja. Kevään MM-kisoja, niitä aikuisten kisoja. Ja vetääkin leirin pulkkaan. Yhtäkkiä Vesalainenhan pelaakin vielä tulevana keväänä aikuisten MM-kisoissa. Hurmaa Suomen kansan Skoda Cupissa. Eikö sekin ole ihan hyvä tapa nyt sitten maksaa sitä kunniavelkaa, jos joku sellainen mukaan olemassa? Mä ymmärrän Kristian Vesalaisen ratkaisun jäädä pois 20-vuotiaiden kisoista, vaikka se mua kiekkofanina harmittaa. Mä tykkään noista peleistä niin paljon ja aion nytkin todella tarkasti seurata 20 kisoja. Tietty, mä olisin halunnut yhden kovimmista meidän pelaajista nähdä siellä kaukalossa, mutta pelaaja teki nyt tämän päätöksen, tämän kanssa eletään. Ja kyllä se huominen sieltä tulee ja kyllä se joulu koittaa. Eikä tää nyt Leijonien menestymisen tästä jäänyt kiinni. Toivotaan nuorille Leijonille hyviä kisoja ja Jose Mourinholle vielä moikkuli moi. Pistä kommenttia, mitä mieltä sä olit näistä jutuista. Peukuta, tykkää, tee kaikkea ja ennen kaikkea hyvää joulua. Ai niin, ensi viikolla ennen uutta vuotta vielä katsaus, miten liiga on mennyt, kun ollaan jouluasti päästy. Mikä on Lätkäliigassa, siis tossa SM-liigassa tilanne. Mut nyt, kiitos kaikille tämän kanavan tilaajille ja katsojille. Rauhaisaa joulun aikaa.